Sota. Niin. En mä tiedä, pitäisikö sun tulla tänne? Tää pitäis varmaan jotenkin selvittää. Nyt herätys! Ylös, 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 ylös! Herätys! Nouse ylös! Satu! Nyt loppu se makaaminen. Kamala haju. Ai se ihan kebabille. Mitä täällä on tehty? Nouse, nouse! Tohtori! Nyt ylös! Herätys, naasuu! Herätys! Oho. Uusi ihana huomen odottaa. Me pois. Satu. Me pois. Nouse nyt ylös. Pois. Ihan totta, nyt ylös. Pois. Meitä sulle tohon omena. Syöt sitten kun haluat. Mä siivoilen tässä. Tää aika on mennyt. Tää on nektariini. Mihin mä sanon? Tää on minulle Sampo. Se on kaiken onnellisen salainen lähde. En mä ole mikään hyvä seppä. Oikeesti todella huono. Jossakin mielesi syvyyksissä piilee voima. Samanlainen kuin isälläsi. Ja hän sai rakkaansa. Voima, mikä ihminen? Se mua miekalla maahan.